Morjesta. Vajaa vuosi sitten mä kasasin tän mun reilun 3000 euron konepaketin ja nyt se hajosi tossa vuoden vaihteessa. No joo, mä selitän. Joo, tää tosiaan tää yksi tuotinkin hajalle jokunen aika sitten, mutta mä en tosiaankaan vie koppaa tosta takuuseen. En tosiaan ala purkata tätä kaikkia. Hirveä työmaa olisi. Mutta joo, jatketaan, elikkä näyttö sammu. Eikä tämä on tämmönen kuin Asus ROG Swift PG32 UQ. Tämmönen perus hyvä näyttö. Niin se tosiaan, se sammu kesken käytön. No, sitten mä käynnistin se uudestaan. Joo, se käynnistyi, ei mitään. Sitten mä seuraavan kerran sammutin ja yritin käynnistää sitä uudelleen, niin ei mitään. Se oli niinku, että pelkästään tuli tänne taustalle, tuli se, eikä tuo alkoi vähän sinertää tuo näyttö, eli siellä se taustavalo toimi, mutta mikään muu ei toiminut. Ja takaan tosiaan toimi tuo valaistus tää takana, mutta se nyt ei tällä hetkellä ole päällä, kun tuo näyttö sammutettuna, mutta sellainen homma. No, mä nyt eka ajattelin, että se nyt johtuu aivan varmasti tästä emolevystä. Eikä mulla on tässä, näinköhän mä, pystynkö mä näyttämään? Tuolla näkyy. Ja täällä on Pro Z690 ADDR4 tuo emolevy. Ja tuo on kyllä, ton kanssa mulla on ollut tosi paljon ongelmia silloin aluksi oli. Elikkä mä voin ton takia hommata tänne tuo äänikortin, mikä tuolla näkyy. Sound Blasteri tänne tuli. Tosiaan kun mä haluaisin saada sen 5.1 äänen toimintaa, mulla on tää tämmöset trustihalpiskaiuttimet. Ja itse tämmöset teineet näille takakaiuttimille. Niin haluaisin tosiaan saada tähän se 5.1 äänen toimintaa, ja sitä ei kerta kaikkiaan ei saanut mitenkään tolla emolla toimintaa. En tiedä mikä siinä oli, en tiedä onko ne saanut korjattua sitä, mutta en ole yrittänyt edes sen kautta enää, kun mulla on tuo ulkoinen äänikortti tossa. Niin sen, tai tässä on niinku semmonen perusvika, että kun tuo emolevy hajoaa, niin näyttö ei toimi enää. Eikä se näyttö vaan pimenee, että sinne ei tule signaalia ollenkaan täältä emolta. Ja mä ajattelin, että joo, no se nyt sitä meni, että ei mitään, että se on muutenkin ollut huono, niin ihan sama vaikka se joutuisi laittaa takuuseen menemään. Sen kanssa muutenkin oli niin ongelmia. No, ei se ollutkaan se vika siinä. Mä kokeilin tätä näyttöä toisessa koneessa, ei toiminut siinäkään. Elikkä se vika ei ollutkaan tuossa emolevyssä, vaan se on itse tässä näytössä. No, sittenhän tää meni mielenkiintoiseksi, eli mä ostin tän Jimsiltä. Tää näyttö oli reilu 1000 euroa. Tällä hetkellä se on 1099 tai jotain semmoista. Silloin se oli vielä hintavampi, kun mä tää ostin. Elikkä mä laitoin Jimsille vaan viestiä, ja siellähän yleensä on takuasiat toiminut ihan hyvin sillä Jimsillä, niin mä ajattelin, no ei mitään, että saan pian uuden tilalle. No se ei mennytkään ihan niin. Elikkä Jimsin kautta ei takuasiat ei hoitunutkaan, vaan piti laittaa suoraan Asukselle viestiä. No, eipä siinä sitten mitään. Mä laitoin Asukselle viestiä. Ja mä ajattelin, että joo, silloin on se on-site swappi. Elikkä mä laitan sinne vaan viestiä ja ne tuo mulle uuden tilalla ja ne ottaa tän sitten vaihos sieltä. No se nyt ei mennytkään ihan niin. Elikkä mun piti itse järjestää tämän, tai niinku tilaa tälle haku tälle näytölle, että mä sain tän lähtemään sinne Saksaan. Eli mun piti lähettää tää Saksaan tää näyttö. Sen nyt saa järjestää postin kautta sitten, että postimies tuli tosiaan hakemaan tän mun näytön. Onneksi mulla oli se alkuperäinen paketti vielä, niin ei ollut ongelma tämän lähetyksen kanssa. No, se lähetettiin sinne. Ja tää lähti siis tosiaan korjaukseen tää mun näyttö. Tai siis se mun vanha näyttö. Tämä ei ole sama.
Eli ilmeisesti ne ei saanut korjattua sitä ollenkaan. Tässä oli tosiaan semmonenkin, tai siinä vanhassa näytössä oli semmoinen ongelma, että se ei herännyt ollenkaan lepotilasta, eli piti aina tätä virtanäppäintä painaa täällä takaa, että sai tämän näytön päälle ja pois. Siinä oli semmoinen ongelma. Mutta tämä tosiaan herää, tämä näyttö, tämä uusi, että siinä ei ole sitä ongelmaa enää. Että se oli alun perinkin viallinen vähän se näyttö jollakin asteella. No joo, mä tosiaan tämän lähetin sinne niin ja no totta kai sinne menee viikko Saksaa sinne korjauksen. Mä en muista mikä firma se oli, mikä niitä korjasi, mutta se oli joku Asuksen oma vissiin, joku Repair Kai tai joku vastaava se oli. Niin tosiaan sinne lähetin ja tämä oli siellä sitten siellä reissulla semmoisen reilu 2 viikkoa. Ja kokonaisaika oli semmoinen 3 viikkoa, että mä sain tämän uuden näytön sieltä. Eli ne ei saanut sitä vanhaa korjattua ilmeisesti. Eli tuossa näkyy, niin se on ihan präniikkä ja täällä on nää teipikki. Suojateipikki on tässä päällä ja niin poispäin, että mä sain uuden näytön. No, ei siinä nyt sitten niinku mitään. Tää toimii täydellisesti tää näyttö. Siinä ei ole mitään ongelmaa. No, mutta se ei ollutkaan ihan niin yksinkertainen homma sitä kumminkaan, tai niinku semmonen niin hyvä homma. Elikkä, pystynkään mä näyttää täältä. Elikkä, tämä näyttö, mikä tänne tuli, niin tämä on 2021 kesältä. Ja se mun vanha näyttö oli 2021 loppuvuodelta. Eli tämä mun uusi näyttö, minkä mä sain takuusta, niin tämä on nyt vanhempi kuin mitä se mun oma näyttö oli. Ja sen nyt mua taas vähän niin kuin ärsyttää, että no tämä on kyllä täysin toimiva, ei siinä mitään, tämä on ihan hyvä näin, että toimii, ei mitään vikaa, näin. Mutta tämä on vanhempi, eli tämä on periaatteessa nyt niin kuin arvottomampi periaatteessa tämä näyttö, kun tämä on vanhempi. Kuin mitä se mun vanha oli. Tämä oli useamman kuukauden vanhempi tämä nyt. Ja tosiaan 3 viikkoa oli ilman näyttöä tässä, niin sen takia ei ole tullut videoitakaan nyt tässä viime aikoina, että en ole saanut editoitua videoita. Kun mä tosiaan tämän koneen kasasin tosiaan 4K-videoita videoeditointia varten, niin vaikea editoida ilman konetta. Mutta joo, mitä tästä opimme? Älä myy varanäyttöä. Vaikka olisi kuinka arvokas näyttö, niin älä myy varanäyttöä. Että kyllä tommonenkin yli tonninkin näyttö voi hajota näköjään. Että tuo oli vähän ärsyttävä homma kyllä. Että. Ja mä ajattelin, että se takuu hoituisi ihan muutamassa päivässä, mutta se olikin 3 viikkoa. Ja mä mietin jo, että pitääkö mun hakea varanäyttö jostakin tähän. Tai niin kuin ostaa joku halpis näyttö tähän siksi aikaa, että saa taas koneen pelittämään. Mutta joo, se on nyt tässä näin, että jos tulee Asuksen takuun kanssa asiointia, niin saa varautua siihen useampaa viikkoa sitten suoraan. Ainakin jos tämmöinen kallis näyttö on. Mä en tiedä, että onko nyt, jos on halpa näyttö, että onko se tämmöinen homma, että pitää lähettää Saksaan korjaukseen. Tai se oli niin kuin tavallaan tarkistuksessa varmaan siellä. Kun siinähän oli eka, että joku tulisi katsomaan tätä näin, mutta mä laitoin sen vikakuvaukseen, niin pitikin lähettää Saksaan korjaukseen. Tai en tiedä sitten, että. Mut joo, semmoista. Mitä tähän on tullut lisää, niin tässä on mikki, eli mulla on Trustin Trustin 5.1 on nämä kaiuttimet tässä, niin mä ostin Trustin mikinkin tähän sitten, niin tuo on ihan mukava olla olemassa. Jos pitää jotain puhetta laittaa videoiden päälle tai jotakin, niin tuo ihan, tai pelailles tuo ihan näppärä kanssa ja näin. Ja tähän tuli sitten nyt yksi M2 SSD tuli tonne. Se on tuolla levy alla piilossa. Semmonen tähän tuli, niin täällä on nyt 5 teraa. On tilaa tuolla, että sillä nyt ihan pystyy editoimaan jo. Eli se on nyt noin minuutti, ehkä minuutti
on noin giga. Minuutti 4K-videota on noin giga suurin piirtein. Niin kuin valmis tuotos sitten. Tämä riippuu vähän, että mitä tekee, niin se on aika paljon, että jos tekee puolen tunnin videoita, niin se on aika äkkiä. On niin kuin 1 terakin täynnä, jos on useampaa videota työalla tai säilyttää jotain vanhoja tai jotain on vielä niin sen takia piti hommata, eli mulla on Kingstonin SSDtä täällä. Mulla on 3 kappaletta ja sitten on pari muuta. Mutta juu, semmoista tänään. Laskeskelin, että se vanha näyttö ehti olla päällä reilu 1000 tuntia sen 300 päivän aikana, mitä se ehti mulla olemaan. Eli ei se nyt ihan heti hajonnut kumminkaan. Mutta jos sulla on tämmönen astetta kalliimpi Asuksen näyttö, niin kannattaa ehdottomasti olla joku näyttö varalla. Siltä varalta, että se joutuu lähettää takuuseen useammaksi viikoksi. Elikkä semmoista opimme tällä kertaa. Mutta joo, eipä nyt tällä kertaa tämän enempää. Morjens!